Ja tervehdykset jälleen kerran. Megaman 2 Game Boy-versiota tässä ollaan viimeistä kertaa aloittelemassa. Neljäs osa. Kaksi viimeistä Megaman 3 puolelta lainattua Robotmasteria tässä jäljellä. Sen jälkeen vielä yksi, ainakin yksi kenttä tulossa. Eli nyt ihan väärin muista. Saattoi siellä olla enemmänkin. Kaikki nämä musiikit, mitä tässä tällä hetkellä tosiaan on ollut, ne on ihan uusia versioita tässä pelissä. Tai tähän käännösversioon. Konsoliversiosta siis ei ole lainattu yhtään biisiä. Tällä hetkellä soiva kappale taustalla on ehkä se suosikki, mitä tästä pelistä löytyy. Kuunnelkaa vaikka vähän aikaa. En ole mahdottomasti tästä sanottavaa olla. Riittäköön se tähän hätään. Ihan mainio biisi tosiaan, vaikka niin kovasti säpettää, ettei ole Mega Man 2 oikeita musiikkia näin lainausmerkissä tähän laitettukaan, niin kyllä tästä muutama ihan ok biisikin löytyy. Samalle tasolle ei tietenkään päästä. Huomaatte, että tää tosiaan nämä mun weapon-energiat ei palaudu kenttien välillä käytännössä. Käytännössähän me siis edelleen ollaan Wild Castlessa, jotenka tämä selittää sen, minkä takia ne ei palaudu vähän omituiselta, ehkä saattaa näyttää. Mitenköhän se oli tossa... Voi herrestä, on kyllä semmonen asia, mikä mun pitäisi ulkoa muistaa. Mä en ihan varma, menikö se samalla tavalla tuossa Nessin Mega Man 3:ssa. Muistatte. Siinä kun tulee nuo ensimmäiset robotmasterit, kun on hoidettu, sit tulee ne neljä kenttää vielä sen jälkeen, josta löytyy sitten nuo Mega Man 2 bossit. Menee niihin ne Mega Man 2 bossin ominaisuudet siihen yhteen tiettyyn robottityyppiin. Mä muistan, palautuko niitten välillä nuo energiat. Siihen tämä nyt eniten olisi rinnastettavissa. Hartmanin kentässä me tosiaan oltiin, jos sitäkään en maininnut alkujansakaan. Ja tämän viikon se nyt sitten menee samalla tavalla kuin se oli tuossa konsoliversiossakin. Elikkä Magnet Mania. Ja nyt semmonen yksi helpotus tämän suhteen on. Kyllä mä tuossa kattelen. Siinä Nessin versiossa jälleen kerran, kun otetaan tämä... Nostetaan tämä kissa pöydälle, niin siinä oli se ongelma lähinnä tuon Magnet Manin aseen käytössä Hartmania vastaan. Et siinä ei ollut varaa ihan hirveen monta hutia ottaa. Tässä nyt, kun mä kattelin, kuinka paljon mulla on weapon energia vielä Magnet Missilleen jäi, niin se nyt montaa kutia enempää ollut. Mutta sekin pieni vähäsen ainakin auttaa. Neljäs viimeinen Mega Man 3 bossi. Toppamänin kenttä, joka näyttää ehkä... No en mä tiedä, no oikeastaan kaikki nuo kentät, mitä tuossa äskenkin oli, niin... Näytti kovastikin niitä Nessin versiolta, vaikka layoutiltaan tietysti ihan erilaisia olikin. Rasmarinia sitten päästäisin käyttämään, menisi tietysti Rastsetilläkin tämä, mutta niin harvoin päästään tätä versiota Rassista käyttämään, niin... Menköön tämän kerran. E-tankkeja meillä on myöskin jo tullut kovasti, niistäkään tuossa äsken maininnut, vaikka niitä ruudulla enemmänkin pyörähti. Magnet meni asettamaan enää, tarvi Needle meni asettamaan enää. No, nyt oikein tarkka jos ollaan, niin mennä. Niin, joo. Ei me nyt oikeastaan tarvis enää yhtään mitään muuta tällä hetkellä. Tällä hetkellä muuta kuin... Niin, Megapasteria siihen ei oikeastaan... Siihen ei tietysti tarvitsekaan weapon energiaa. No, Frostsetti on hyvä pitää hyvässä latingissa. Mutta varsinaisesti nyt enää noita muita aseita en tarvi. Se oli justiin
se jännä puoli tuossa Game Boy 1-osassa, kun siinä tuli käytettyä varsinkin ne Elecmanin asetta ja Icemanin asetta aikas ahkerasti ihan peruskentissäkin. Johtuu oikeastaan siitä, kuinka paljon sinne sitä vahinkoa otti, jos ne olisi jättänyt kaiken muun rauhaan. Tai siis perusvihollista rauhaan ennen senpä takia. Tässä kun ottaa niin paljon vähemmän vahinkoa, niin ei sitten ole niin innostavaa sitä käyttää ja Metal Blade jälleen kerran tekee tuhon. Mä oon kyllä menossa eteenpäin, älkää huoliko sen, minkä takia mä tässä jäi vähän jumittain, niin mä vähän kyseenalaistan jälleen kerran tätä kenttädesignia, kun tässä kohtaa oli se iso kissa hyppimässä. Ja sitä niinku aattelee justiin, että tässä on yksi reitti, päästään ohi ilman, että mun täytyy tai siis nimenomaan se turvallinen reitti voin slaidata suoraan pois, tai jos mä nimenomaan tuhoan tämän, niin mä pääsen täältä kiertämään sitten paremmalle reitille, jossa on E-tankki, mutta tuosta pääsee ihan yhtä lailla, oikeastaan melkein turvallisemminkin tuosta, kun olisi suoraan vaan pudottautunut. No okei, se taisi ehkä suoraan tähän näin tullut, mutta sen jälkeen kun tietää tuon reitin, niin ei mitään syytä oikeastaan tuota takana olevaa reittiä valita, vaikka sen nytten teinkin. Mutta se nyt johtui lähinnä siitä, että mä halusin vaan näyttää sen. Tämä kyseinen kohta näyttää ihan yksi yhteen NES-version kanssa. Ei häiritse minua, hyvä asia vaan. Tämä loppupätkin. Siinä pelin ehkä yksi tiukimmista hypyistä. Tai no, ei nyt varsinaisesti ole niin hankala hyppy. Näyttää vaan hirveän pelottavalta mua aina. Jännittää jokainen kerta, että riittääkö toi hyppy, mutta se näyttää. Ja Topmanissa oltais sitten. Topmanin weakness tällä kertaa. Tämä järjestys on ollut niin Hard Knuckle, joka olisi varsinaisesti Snake Manin ase ollut. Tai weakness ollut. Jota mä en ikinä Snake Mania vastaan käyttänyt. Pikkasen tehostettu tuota Hard Knuckleia tässä versiossa. Lentää huomattavasti nopeammin kuin mitä se NES-versiossa oli. Siinä se aina kun sä käytit sen, niin se spawnaa se ensin tuohon sun aseen eteen. Sitten hitaasti vasta sitä momentumia kerää sen jälkeen. En kyllä ottanut selvää, pystyykö tuo Hard Knuckleia ohjaamaan. Otetaanpa sitten siitä selvää nyt vielä ennen kuin mä videon keskeytän. Itse asiassa me ei keskeytetäkään vielä. Tuossa on yksi bossi tulossa. Voitais ottaa se tähän hätään. Joo, tehän niin. Siinä ei kauan nimittäin mene. Eli Hard Knuckle, voiko tätä ohjata? Joo, kyllä tässä on vieläkin toi hyvin minimaalinen toi, mitä sitä pystyy ohjaamaan, mutta olemassa kuitenkin. Tässä sitten tämän Mega Manin oma uusi bossinsa. Ykkösessä oli se Enker, joka oli sellainen semi-hankala, sanoisinko bossi. No, vaikka keskitaso. Tämä nimi on Quint, ja tämä on helpoin bossi, mitä Mega Manissa about ylipäätänsäkaan ikinä ollut. Se oli nimittäin siinä jo. Quint hyppii hyppykepillensä ympyrää. Ja se on sitten se repertuaari. Ja Quintistä mainittakoon, me saatiin tuo hyppykeppi tuo Sakukarne tuosta meille aseeksi siltä. Niin, tässä on nyt nopeeta ennen kuin no, ei tuo kenttä ehtii alkaa, mutta ei se haittaa. Niin, Quintista oli jossain japanilaisessa. Oliko Mega Man ja Base jossain CD:ssä? Vai jonkun Mega Man pelin, alkuperäisen Mega Man sarjan. Oli joku japanilainen CD-julkaisu. Mä en yhtään tiedä mikä homman nimi on, mitä kaikkea muuta siinä on. Jotain Collector's Edition hengessä ylimääräistä tavaraa, mutta siinä ilmeisesti oli mainittu, että Quintin on oli tarkoitus olla Mega Manin tulevaisuuden versio, mutta tää ei ainakaan missäänlaisessa englanninkielisessä julkaisussa sen koommin mainittu, eikä koskaan käännetty, eikä sitä myöskään missään muussa pelissä implikoida sen enempää, jotenka hyvä asia vaan, jos tuo oli tämä Mega Manin tuleva versio, niin no, jotain hirveitä varmaan sitten tapahtui sillä. Aivan käsittämättömän helppo bossi tuossa oli kyseessä.
hankalasti selitetty jälleen kerran, mutta tää on tää mun tyyli jälleen kerran näköjään tämmönen. Jepulis jee. Siinä oli tosiaan kolmosvideo. Ei, mitä siinä, että mä haluan jo nelosvideon puolella. Pitäisikö mun vetää loppuun asti itse koko... Joo, mitä ihmettä, mä oon miettinyt koko ajan, että meidän pitäisi lopettaa video tähän kohtaan. Minkä takia mulla oli tämmönen käsitys. Ehkä sen takia, kun mä ajattelin, että siinä oli taas se kaksi bossia. Joo, sori ihan kokonaan. Mä kuulostin tuossa varmaan hetkellisesti ihan siltä, että me ollaan videota lopettamassa, mutta ei. Ei. Mennään tuosta ruudusta ohittamaan E-tankkeja enempää halua. Mä oikeastaan näitäkään tarvitsis enää alkuunsakaan. Siis näitä weapon-energioita, mutta joku pakottava tarve mulla jälleen kerran on nekin näköjään kerätä. Mennähän näistä vaan kovaa ohitse. Joo, mä menin ihan sekaisin. Mä olin jo sillä niinku lopettelemassa tällä hetkellä koko hommaa. Menetettiin monta sekuntia siinä. Katteltiin pelkkää weapon screenia. Noita lisääreitäkin näköjään semi-ahkerasti tuntuu droppaavan. Tämä tällä hetkellä, mikä ruudulla tapahtuu, tämän pitäisi olla jälleen kerran jotain. Hetken ehkä, kenenkäs tauluja nämä nyt taas olikaan Picasso vai kenenkä tauluja, että tämä pitäisi käytännössä olla joku tämmönen versio tästä. Tämä versio, että pitäisi jotenkin... Aikajatkumo on vääristynyt, tai joku tämmönen piti tämän kentän idea ilmeisesti olla. En tiedä, mistä tämmönenkin oli jostain lukasin, mutta... Mitenkään juonellisesti vaikuta tämän pelin kulku. Ihan niinku, mikä on meni, mitään juonta olisi. Hyvin pieni juoni, mikä on meni, niinku ylipäätänsä on. Tai no, ei. Varsinaisesti. Nyt kun mä mietin, Mega Man X:ssä on kyllä joo. Ja sitten justiin sen takia myös Mega Man... No, ei mennä asioita edelle. Se on varmaan sitten ensi vuoden maaliskuun juttua se X-sarja, niin... Siinä sitten vähän enemmän tuota juonta on, ja siinä on se yksi juonen käänne, mikä tekee sitten periaatteessa myös sen, että... Tämän alkuperäisessäkin sarjassa käytännössä jonkinlainen pieni juonenkaari on olemassa. Ei meidän siitä nyt kannata se enempää puhua. Ja sepä oli huono raskoilin käyttö minulta. Rastsettia vaan. Mennään nopsaan eteenpäin. Ei jäädä näitä vastaan ottelemaan. Me ollaan nimittäin juurikin saapumassa Wailin luokse. Meidän on metallpedia millään löytä. Siinäkin vielä yksi lisääri. En todellakaan näitä tarvitsemaan. Ei, yksi asia, minkä mä unohdin kokonaan näyttää. Tämä näin. Tää Sakugarni, elikkä tuo Quintin hyppykeppi. Se on nimenomaan hyppykeppi. Tää on aivan hirveä ase. Ei juuri missään paikassa käytännöllinen. Käytännössä se olisi varmaan tarkoitettu tähän Wild Fightiin. Se ei ainakaan tähän ykkösfeissiin se ei sovellu. Kakkosfeissiin se ehkä jotenkuten soveltuu. Tää on vaan niin paljon simppelimpi kuin on. Kaikki ne parikymmentä Megaman, niin monia kymmeniä Megaman pelejä pelanneena, niin ihan pelkkä tämä perus Megabusteri, mikä on käytössä. Tätä on treenattu, tämän käyttö luonnistuu keneltä tahansa aina. Tuommoinen hyppykepin käyttäminen tässä on aika tarpeetonta. Ja se oikeastaan se enempää vahinkoakaan tunnu tekevän. Joten kiitos, ei mistään. Ihan varmuuden vuoksi E-tankin tuossa heitin. Ei oteta riskiä se enempää. Tämä on tosiaan huomattavasti helpompi fight kuin mitä ykkösosassa oli, vaikka mä tässä kovasti virheitä näytän tekevänkin. Tässä siis ei tarvitse väistää muuta kuin nämä hyppivä pommi, mikä räjähtää sitten, kun se pääsee tuonne vasempaan reunaan. Ja nuo sähköpuolot, mitä se ampuu, jotka voi ohjastaa ruudun yläkulmaan. Se oli se toinen feissi, ykkösfeissi meni aikaisemmin. Ja kolmosfeissi, käytännössä kaikkein eniten asioita tämä kolmosfeissi tekee, mutta nämä on myöskin kaikkein helpompia väistää. Vaikka mä tällä hetkellä otankin joka ikisestä näköjään osumaa. Tuosta hyppää ylitte. Vähän iso hittipoksi tuossa näköjään on.
joten kokeillaan mieluummin laidata alitte. Noin. No pommit, mitä se heittää, se menee aina tismalleen samaa. Aina tismalleen samoihin paikkoihin putoilee. Jos mä otan kovasti vahinkoa. Kumitystä. Ja slidella pääsi vähän turvallisemmin ohitte. Tuohon pääkallon kohdalle räiski jatkuvasti. Näköjään silloin se ainakin vahinkoa ottaa, kun se tolle hetkellisesti työntyy vähän kauemmaksi tosta robotin rungosta, mutta muuten se vähän omituisesti tuntuu välillä. Se ottaa vahinkoa, välillä ei. Yleensä kuitenkin sen jälkeen, kun se tolleen vähän liikahtaa. Näin olle. Siinähän oli Mega Man 2 jo. Vai eli pakenee? Vai pakeneeko? Näin päättyi se. Aika ilkeältä tuo näytti, mutta mulla on vahva usko vielä, että eikö se vaan vielä jollakin tavalla tuostakin selvinnyt. Tämmönen oli siis Mega Man 2 Game Boy-versio. Ja tää ei tosiaan näitten Game Boyten pelien joukosta. Käytännössähän tässä kaikki niinkun näin pinnallisesti kun mietitään, ne toimii paremmin kuin Mega Man 1 Game Boy-versiosta siis edelleenkin puhutaan. Siitä huolimatta mä tykkään siitä ykkösosasta jostain kumman syystä enemmän. Mä en tiedä mistä se johtuu. Se on mä sen selitän itselle nimenomaan sillä, että kun mun on pakko verrata tätä koko ajan Nessi Mega Man 1. Mega Man 2 siis tietystikin. Se ei vaan semmoista vertailua mitenkään pysty kestämään. Siinä ykkösessä on jotenkin se niiden aseiden käyttäminen siinä kentässä tuntuu niin paljon luonnollisemmin toimivan. Mut, hyvä peli tää silti on, tämäkin. Ei vaan ihan niin hyvä. Mä en halua ruveta kouluarvosanoja peleille antamaan. Paljon paremman kuvan saatte siitä, kun kuuntelette näitä mun ihmeellisiä höpynöitä. Täysin hyvin toimii. Kontrollit on edelleenkin ihan samat kuin mitä ne oli tuossa edellisessä osassa. Ei senkään suhteen voi mitään huonoa mainita. Grafiikat on ihan samat. Kyllä paketti edelleenkin toimii, mutta se ei vaan vertailussa ei pärjää niin hyvin. Niin, sen takia mä pidän, kun mä nyt jonkinlaisen järjestykseen päässä, niin mä laitan niin tämän Mega Man 2 jää rankingissä ykkösen alapuolelle. Mutta se mikä jää rankingissä Mega Man 2 alapuolelle, se on sitten huomenna tulossa Mega Man 3 seuraavaksi vuorossa. Jälleen kerran sama juttu oikeastaan näin etukäteen, ennen kuin joku, joka pitää Mega Man 3 Game Boy-versiota maailman parhaana pelinä. Jos semmonen ihminen katsoo tätä tai tulee katsomaan sitä videota, niin mä haluan tavata henkilön ihan näin henkilökohtaisesti. Muutenkaan oikein hirveesti ihmisiä tunne, jotka näitä Game Boy-pelejä olis aikanaan pelannut. Tosiaan se Game Boy 3 versio, sekään ei jälleen kerran, se ei ole huono peli. Se on Game Boy-peliksi mainio peli. Tai siis OK-peli, sanotaan mieluummin näin päin. Koska myöhemmin tulee sitten tätä mainiota pelejä. Niin. Kolmonen ei käytännössä ole yhtään se huonompi kuin tämän kakkonenkaan. Jälleen kerran samat ongelmat, kun mä vertaan sitä siihen Nessin kolmoseen. Ja oli siinä muistaakseni jotain muutakin pienoista ongelmaa. Pitäisikö mun pelata tässä? En mä nyt jaksa sitä ihan samaan sitten tässä nauhoitella, niin voisi ehkä kertaalleen pelata sen ennen kuin nauhoitan. Muistuttaa itselleni, minkä takia mä en siitä niin kovasti tykännyt. Mut. Kakkososa ja kolmososa nyt periaatteessa niin kuin hyvinkin vastaavanlaisia toisensa kanssa. Eli jos tästä kakkosesta tykkää, niin kyllä se kolmonen on ihan yhtä hyvä. Mut. Mä silti haluan sen, tai en mä haluaisi mitään peliä huonommaksi mainita, mutta näistä viidestä kun jonkun on huono oltava, niin se on mun mielestä se Mega Man 3. Mä oon
junnannut tässä yhdessä samassa aiheessa nyt koko ajan, mä tiedän sen. Mulla on huomattavasti enemmän aikaa tästä puhua sitten seuraavien jaksojen aikana, kun päästään siihen ihan Mega Man 3. Mutta mä tämän selityksen halusin lähinnä tehdä, koska mä nyt haluan verrata tätä kakkososaa vähän taaksepäin ja pikkusen eteenpäin. Joten tämä Mega Man 2, OK-peli tämä on. Älkää kuunnelko, vaikka mä tässä nyt vähän negatiivisesti välillä mä tästä pelistä mainitsenkin. Vaikeustasoltaan tämä on vähän, no, ehkä tää ei olekin muulle, en yritä tässä nyt itseäni sen enempää. Itse kehu nyt tietysti haisee, mutta menkö kuitenkin, niin mä pidän tätä Mega Man peliksi turhaan helppona. Kuten tuossa näitte, niin tuossa ottaa niin vähän vahinkoa yhtään mistään. Noin jokaisen weaknessit tietysti tekee tästä entistä helpomman. Joku saattaisi sanoa, että älä nyt sitten käytä niitä weaknessia, jos sä pidät sitä liian helppona, mutta mä haluan näille videoille näyttää sen oikean, tai minun mielestä sen oikean bossijärjestyksen. Joku saattaa tietysti aina sen ensimmäisen varsinkin ensimmäisen robotmasteri aina valita eri tavalla kuin minä. Jokaisella on omat preferenssit sen suhteen, että mikä bossi on helpoin hoitaa megaboosterilla. Mutta siitä huolimatta mä haluan käytännössä sen oikean järjestyksen, ainakin siitä jos ensimmäinen robotmasteri on se, missä eriävät mielipiteet on, niin siitä huolimatta siitä eteenpäin kaikki näyttää oikeassa järjestyksessä. Ainakin omasta mielestäni. Kylläpäs mä nyt puhun ihan ympäri pyöreitä. Se on hyvä merkki siis lopettaa tämä läpipelailu tähän näin. Kiitoksia jälleen kerran seurastanne. 2 Game Boy Mega Mania on nyt siis hoidettuna alta pois. 3 on vielä tulossa. Ja sanottakoon, 3 joukosta 2 parasta on vielä vasta tulossa. Joten malttakaahan mielenne jälleen kerran. Kiitoksia. Olette jaksaneet uskollisesti jälleen tuhlata elämääni tämän videon katsomiseen. Arvostan sitä kovastikin. Mutta kiitoksia. Tosiaan palaillaan varmaan jo huomisen puolella sitten sarjan seuraavan osan kanssa. Siihen asti näkemisiin.